Markkinatutkimusten mukaan kaurapohjaisten tuotteiden kulutus on voimakkaassa kasvussa. Erityisesti marja, kasvis- ja kaurapohjaiset juomat ja smoothiet ovat suosittuja kuluttajien keskuudessa. Kaura sisältää runsaasti beta-glukania. Beta-glukaani on pitkäketjuinen hiilihydraatti, jonka terveyshyödyt on tunnistettu jo vuosikymmeniä sitten. Beta-glukaani hidastaa glukoosin imeytymistä ja tasaa siten verensokerin heilahteluja. Beta-glukaani alentaa myös veren kolesterolipitoisuutta ja riskiä sairastua sydän- ja verisuonitauteihin. Juotavia kaurapohjaisia tuotteita voi valmistaa helposti ja edullisesti kotona tai suurkeittiössä. Kuten esimerkiksi Seamkin Rami Food Labissa kehitettyä ja testattua smoothieta, joka sisältää vadelmaa, puolukkaa ja kauraa. Aluksi punnitse raaka-aineet. Kylmä vesi, kaurahiutale, marjat, sokeri ja täysmehutiiviste. Lisää hyppysellinen suolaa. Tässä vielä kehitetyn smoothien resepti. Sekoita kylmä vesi, kaurahiutaleet, marjat, sokeri ja suola tehosekoittimella 2 minuuttia. Tässä näet, kuinka seoksen koostumus on muuttunut 2 minuutin sekoituksen jälkeen. Kaada seos kattilaan ja aloita lämmitys. Keitä seosta 4 minuuttia. Muista sekoittaa keiton aikana. Poista kattila liedeltä. Sekoita joukkoon täysmehutiiviste. Jäähdytä tuote. Jäähtymisen jälkeen tuote on valmis nautittavaksi. Kaikki kuluttajat eivät pidä kauran viskositeetista. Tässä reseptissä viskositeettia säädeltiin 1. Kaurahiutaleiden määrää muuttamalla, 2. käyttämällä korkeaa lämpötilaa, 3. hyödyntämällä happohydrolyysiä eli lisäämällä tuotteeseen täysmehua, jonka pH oli alhainen. Vinkki, voit muokata reseptiä vaihtelemalla marjoja, täysmehuja ja tai muuttamalla sokerin määrää. Testaa ja löydä oma suosikkimakuusi. EQN Vegan-projekti on rahoitettu Erasmus Plus-ohjelmasta.